sen jälkeen kiekkaan, mutta jollain on itseluottamus tästä laukauksesta puuttuu. Se oli vain veto sinne jonnekin. Hypätään väri vihaisesti. Ja McDonald parkkii kiekon sisään numerot ovat 1-2. Kaikki me justiin sanomassa, että kavereita on lisää tehdä ja heti vastataan huutoon. Helpotta pyrkimistä Saivomaan pelaamaan tuon keskustan pois niin, että pakit ei pääse keskeltä laukoon. Ja nyt irtokiekko tässä hidastuksessa vahvasti pelastaa tuon irtokiekon välille, tuon keskelle, väliltä nopea laukaus maalille ja hyvin on McDonald kakkoskiekosta ja laittaa se varmasti on. Ja vaikea mennä. Halvar kuitenkin tulee Mikkolan ohi. Ja näin pääsee ampumaan McDonald. Hän lataa 4-4 numeroiksi. Siinä oli kärsissä taas vetelää pelaamista ja Pepper. Mikkarin kaksikko McDonald. Halvar pelaa kovalla tahdolla loppuun saakka. Suoraan syötössä. Tasoitus 4-4. Hieno laukaus siinä. Halvar pääsee yllättävänkin helposti tuonne syvälle kärppäpäätyy ja pääsee vielä kääntyy tästä aivan rauhassa. Mikkola on siinä ja Mikkola jotenkin välttelee ja antaa tuonne toiseen aattoon McDonaldille, joka vetäsee tuohon etu-ylänurkkaan. Siinäkin on kärppäpelaajia lähellä, mutta kukaan ei vapaata. Kyllähän tuo näytti, että ei se maaheessa ole. 47 sekuntia jatkoa. Tässä olisi mahdollisuus lähteä ja Pepper sankari on 27-vuotias Kesmä. Mennään siellä voimallisesti maaliedostalle. Ja nyt se alkoi kunnolla. Jo niin, siellä on Berg ja Brombiin ja Berg painaa Brombiin siellä maalin taakse. Rangaistusta tulee. Nyt lähtee sitten McDonald, onko McDonald? Kyllä. Joo, nyt alkaa sitten siellä on hanskat pois kädestä. McDonald valmiina. Ketä on vastassa? Onko se Kuparinen? McDonald ja Kuparinen siellä vastakkain. Ja lyödään. Noin, sillä lailla. Nyt saavat sellaisetkin ihmiset, jotka ovat ensimmäisessä jääkiekko-ottelussa oikein kunnon näytöksen. Ja siellä saa Kuparinen turpaa sen tällä hetkellä. Ei pysty antamaan Hansiin McDonaldille. Nyt otetaan sitten tuo yhteisotto ja lähdetään pois, mutta voi voimilla sen paikkaan tuo tilanne tulee.